Blockfest 2014 perjantai alkuilta Xbox Rekalla tapahtuu UFC peli meni just sisään masinaa. Asfalttisoturin Mega Show tulee tänään myöhemmin illalla vielä, keikka tulee livenä. Missä just tulit? Mä tulin just Tikkurilla festivaalilta, oltiin siellä vähän Vantaan rokkaamassa ja woppaamassa, kokkaamassa, oli ihan hullu meisseli. Hullu meisseli. Kumpi teistä nyt, ensinnäkin kuka sä oot ja mikä tää rekka on? Mun nimi on Killi ja mä oon Xboxilla töissä ja tää on tämmönen iso Xbox One -rekka. Me haluttiin tuoda pelejä ja viihdettä niin kuin Blockfestiin ja seuraavaksi 3 kuukaudessa ympäri Suomea. Okei, no viihdyttäkää mua sitten, niin kuin tehkää mulle jotain taidetta. Killi lupas, että mä saan tän rekan, jos mä voitan. Tää on mun rekka ihan kohta, mä voitan tän matsi. Tuleeko sitä regeen rekka sit? Mä teen tän rekan, mitä mä haluan. Mä laitan täyteen pleikkareit. No ei nyt kai. Onks toi Anderson Silva sama, mistä sulla on se nukke himas? Joo, mulla on Anderson Silvan nukke himas. Sit mulla on myös... Tässä on yksi tarina muuten, sä tiedät kuka sut olet. Millä mä... Treenikaveri hei. Rudi ottaa oman treenikaverinsa tuolta, Losista. Okei, nyt tää menee ihan inside-ytykseen. Jätkät puhuu jostain UFC tai joku vapaa-ottelu tai joku tämmönen niinku ihan aikuisten urheilulaji. Tää on kuitenkin koko perheohjelma, tää on Blockfest TV. Onks tää nyt tää masina, niin tää on joku mitä ei ole kaupois vai? Kyllä joo, eli pelataan Xbox Oneilla tämmöisellä peli- ja viihdejärjestelmällä. Saapuu Suomessa kauppoihin 5.9. Ja mahtava järjestelmä, kivoja hyviä pelejä, mahtava ohjaa, hyvä verkkopalvelu. Pystyy tekemään vähän muutakin olkkarissa, että vähän kuuntelee musiikkia, kattelee leffoja ja näin poispäin. Ihan jees, saapuu kauppoihin tuossa kuukauden päästä. Eli mikä Light Heavyweight-sarjan ottelua lähes käyntiin UFC-pelissä. Gustafsson vastaan Lidl. Kamera pyörii 360 astetta. Tää näyttää aivan siis todelliselta tää peli. Tää oli jätkällä yhtä iso leuka kuin kaikilla amerikkalaisilla. Nyt Jeppi menee takalukkoon varmuuden vuoksi. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten alkoi ottelu itse asiassa. Täällä on nyt Gustafsson vastaan Lidl menossa. Siellä on näköjään tommoset niinku kehon ääriviivat yläkulmissa, jotka symboloi sitä, että paljon jengi saa osumia. Nyt on aivan hirveä meininki, voin sanoa, että kaksi sinisortsista. Ota siitä. Älä ei väärä nappi. Tää on mun rekka! Lähdekää pois, tää on mun rekka. Menkää pois, tää on mun rekka. Tää on mun rekka nyt! Tää on mun rekka! Puolueet, tää on mun rekka! Kivi, nää menee, tää on mun rekka! Tää on mun rekka oikeesti! Tää on mun rekka nyt! Vauko! Ei oo! Ja sit oi! Kuule sä reikki! Oi! Boom! Kato! Nyt se näyttää syy, mitä takia Jack Lidl homma toimi. Mä oon mun frendi kaatis. Onks se treenitaveri? Se on